Jaakko ja pavunvarsi. Kauan kauan sitten asui köyhä leskivaimo matalassa majassa. Hänellä oli poika, jonka nimi oli Jaakko. Äiti hemmotteli poikaansa, ja pojasta tuli ihan tottelematon, vaikka hän oikeastaan ei ollutkaan pahatapainen. Laiska hän tietenkin oli, koska hänen äitinsä teki itse kaiken. Äidin oli vähitellen pakko myydä kaikki, mitä omisti. Vain yksi ainoa lehmä oli enää mökissä silloin, kun tämä satu alkoi. Äiti itki, ja ensimmäisen kerran hän moitti Jaakko-poikaansa. Jos sinä et olisi niin kauhean laiska, niin meillä ei olisi näin vaikeaa. Minulla ei enää ole rahaa edes sen vertaa, että saisin leipää huomiseksi. Kai meidän on myytävä lehmäkin. Ensin tuli Jaakko ihan surulliseksi, mutta ei hän kauan surrut. Myydään lehmä. Eihän mitään muuta voi tehdä, kun kerran ei ole leipää. Ja poika lähti viemään lehmää markkinoille. Tiellä hän tapasi teurastajan, joka kysyi, että minnekäs Jaakko lehmää kuljetti. Jaakko vastasi, että markkinoille myytäväksi. Teurastajalla oli mukanaan pussi, ja pussissa oli papuja, mitä ihmeellisimmän värisiä. Mies tiesi, että Jaakkoa oli helppo pettää, ja tarjosi pavut lehmästä. Pojan mielestä tämä oli loistava kauppa, ja niin hän vaihtoi lehmän kouralliseen kurjia papuja. Kun Jaakko tuli kotiin ja näytti äidille pavut, suuttui äiti ja heitti pavut ulos niin, että ne lensivät pitkin puutarhaa. Mutta seuraavana aamuna, kun Jaakko nousi vuoteestaan ja katsoi ulos ikkunasta, näki hän, että jotkin pavuista olivat alkaneet itää, ne kasvoivat. Ja ne sitten vasta kasvoivat. Niiden varret olivat kiertyneet toisiinsa ja sotkeutuneet toisiinsa niin, että niistä muodostui oikeat tikapuut. Ja tikapuut kasvoivat niin korkeiksi, ettei niiden yläpäätä enää näkynyt ensinkään. Ne nousivat ihan pilviin asti. Jaakko juoksi puutarhaan. Hän kokeili tikkaita, hän ravisti niitä. Ne olivat niin tukevat, että hän saattoi varsin hyvin nousta niille. Hän meni äidin luo ja sanoi, että hän aikoi kiivetä pavunvarsia pitkin ylös katsomaan, minne ne oikein johtivat. Äiti pyysi. Äiti rukoili, ettei poika lähtisi, mutta poika alkoi kiivetä. Hän kiipesi tuntikausia. Ja kun hän viimein pääsi ylimmälle pienalle, oli hän ihan loppuun väsynyt. Hän katseli kummissaan ympärilleen ja näki joutuneensa kauniiseen maahan. Siellä oli vihreitä niittyjä, valkoiset, villavat lampaat kulkivat edestakaisin ja söivät ruohoa. Kaukana näkyi maakartanoita ja vielä kauempana häämötti iso linna, mutta yhtään elävää ihmistä ei poika nähnyt. Jaakko oli nälissään ja äiti muistui mieleen, mutta hän ei jaksanut laskeutua alas tikkaita. Hän alkoi kävellä pitkin yhtä polkua ja toivoi pääsevänsä johonkin taloon, josta voisi kerjätä vähän ruokaa. Hetken kuluttua hän näki tiellä ihmeen kauniin naisen. Naisella oli kauniit vaatteet. Hänen kädessään oli valkoinen sauva. Sauvan käden sijalla istui kultainen riikinkukko. Nainen tuli Jaakkoa vastaan. Jos sinä lupaat tehdä niin kuin minä sanon, niin minä kerron sinulle jotain, mitä sinun äitisi ei ole kertonut sinulle. Minä olen haltijatar
Minulle on annettu valta auttaa sinua, mutta jollet tottele minua, niin sinulle käy huonosti. Lupaan tehdä niin. Kuuntele sitten tarkasti. Sinun isäsi oli rikas ja hyvin vieraanvarainen mies. Hän ei koskaan kieltänyt keneltäkään apua. Vähän matkan päässä hänen talostaan asui hirviö. Julma ja kamala jättiläinen, koko maan kauhu. Sinun isäsi hyvät työt harmittivat jättiläistä. Ja kerran, sinä olit vain muutaman kuukauden ikäinen, tuo jättiläinen surmasi isäsi. Mutta sinut ja äitisi hän vei maanalaiseen luolaan, ja siellä teitä pidettiin pitkät ajat vankeina. Vihdoin viimein hän päästi teidät vapaaksi, mutta vain sillä ehdolla, ettei äitisi koskaan kertoisi kenellekään, mitä hän oli saanut kärsiä. Jättiläinen otti kaiken, mitä te omistitte. Ja kun sinun äitisi oli antanut lupauksensa, piti hänen mennä laivaan, joka vei hänet vieraaseen maahan, ja siellä te olette siitä lähtien asuneet. Minä olin sinun isäsi haltijatar-kummi, mutta vähän ennen hänen kuolemaansa minä olin ollut tottelematon haltijattarien kuningattarelle. Siksi minun taikavoimani otettiin pitkäksi aikaa pois, enkä minä voinut auttaa sinun isäsi. Mutta juuri sinä päivänä, kun sinä tapasit teurastajan tiellä, sain minä voimani takaisin. Minä se käskin hänen tarjota ne pavut lehmästäsi. Minun taikavoimani ansiosta pavun varret kasvoivat tikapuiksi. Niitä pitkin sinä olet nyt tullut jättiläisen maahan ja voit itse rangaista häntä hänen pahoista teoistaan. Kaikki jättiläisen tavarat ja talot kuuluvat sinulle. Sinä voit ottaa hänen rikkauksistaan niin paljon kuin haluat, mutta ole varovainen. Katsokin, ettei hän huomaa mitään. Hän on hyvin epäileväinen ja saita. Mene vain eteenpäin tätä tietä pitkin, niin pääset vihollisesi taloon. Ahdista häntä, kunnes olet saanut kaiken takaisin. Mutta sinä et saa koskaan kertoa äidillesi, että tunnet salaisuuden. Et, ennen kuin jättiläinen on kuollut. Haltijatar katosi. Ja Jaakko kulki eteenpäin, kunnes aurinko meni mailleen. Silloin poika huomasi tulleensa ison ja komean talon luo. Hän kiirehti askeleitaan taloon. Ovella seisoi ystävällisen ja kiltin näköinen nainen. Jaakko pyysi leipäpalaa ja yösijaa. Onpas tosiaankin hämmästyttävää nähdä sinut täällä. Etkös tiedä, että täällä asuu ilkeä jättiläinen, joka syö ihmisiä? Jaakko pelästyi kauheasti, mutta ajatteli, että haltijatar kyllä pitäisi hänestä huolta. Hän yritti olla rohkea ja pyysi, että nainen, joka muuten oli jättiläisen vaimo, piilottaisi hänet kunnolla ja antaisi hänen jäädä taloon yöksi. Nainen sääli poikaa ja päästi hänet sisään. Ensin he tulivat isoon, loistavaan saliin. Sitten he kulkivat monien huoneiden läpi. Huoneet olivat autiot ja tyhjät. Vihdoin viimein näytti nainen pojalle pitkän käytävän. Sen sivuilla oli rautaristikoita. Rautaristikoiden takana oli vankiluolia. Jaakko kuuli vankiraukkojen huokailevan. Jättiläinen piti heitä kaikkia kahleissa. Poika vapisi kuin haavan lehti, kun hän ajatteli, että jos nyt kävisi huonosti, niin hänetkin vangittaisiin, ja jättiläinen söisi hänet päivällisekseen. Mutta ystävällinen nainen vei hänet keittiöön. Siellä paloi valtava lieska liedessä. Nainen pyysi Jaakkoa istuutumaan,
ja antoi hänelle kunnollisen aterian. Juuri kun poika istui ja herkutteli, kuului ovelta koputusta ja koko talo tärisi. Äkkiä, mene leivin uuniin. Vaimo, vaimo, minä haistan ihmislihan hajua. Mutta rakas mieheni, vankiraukathan ne vainovat luolissaan. Ja jättiläinen uskoi hänen puheensa, sillä hän istuutui pöydän ääreen ja vaimo tarjosi hänelle illallista. Kun Jaakko kurkisti uteliaana kapeasta uuninraosta, näki hän jättiläisen ahmivan ihan uskomattoman määrän ruokaa. Niin paljon se söi, että siitä olisi riittänyt ateriaksi vaikka miten monelle ihmiselle. Kun jättiläinen viimein oli kylläinen, otti vaimo kanan ja nosti sen pöydälle. Jaakko tuli yhä uteliaammaksi ja ihmetteli, mitä nyt mahtaisi tapahtua. Hän huomasi, että kana seisoi ihan hiljaa paikallaan. Mutta kun jättiläinen sanoi, että muni, kana, tipautti kana kultaisen munan. Jättiläinen jatkoi leikkiään pitkät ajat, ja pian oli pöytä kukkuroillaan kultaisia munia. Jättiläisen vaimo oli mennyt nukkumaan, ja pian jättiläinen itsekin nukahti. Se kuorsasi niin kuin 10 tykkiä olisi jylissyt yhtä aikaa. Aamun sarastaessa, kun jättiläinen yhä nukkui, ryömi Jaakko varovasti ulos piilopaikastaan, otti kanan kainaloonsa ja juoksi tiehensä. Hän juoksi taakseen katsomatta suoraan paputikkaille, liukui alas nopeammin kuin oli kiivennyt ylös, ja hänen äitinsä ilostui, kun poika tuli kotiin taas. Tässä, äitikulta. Tässä minä tuon sinulle jotakin, joka voi tehdä meistä rikkaita. Tämä kana munii kultamunia, niin monta kuin ikinä tahdot. He myivät munat ja saivat paljon rahaa, mutta vain 2 kuukautta sitä iloa kesti. Jaakko tahtoi lähteä uudelleen jättiläistä katsomaan. Aikaisin eräänä aamuna hän kiipesi pitkin paputikkaita. Illalla myöhään hän tuli taas jättiläisen taloon. Jättiläisen vaimo seisoi ovella. Jaakko kertoi tälle niin kuin ennenkin, että hänellä oli nälkä, ja kysyi, saisiko hän jäädä taloon yöksi. En minä oikein tiedä. Jokin aika sitten minä päästin taloon toisen köyhän pojan, ja kiitokseksi hän varasti meidän kallisarvoisen kanamme. Mutta Jaakko pyysi niin kauniisti, että nainen vei hänet kuitenkin taloon ja keittiöön ja antoi hänelle ruokaa ja juomaa. Sitten hän piilotti pojan siivouskomeroon. Jättiläinen tulikin pian kotiin, ja vaimo haki sille rahakukkaron. Siinä oli sekä hopea että kultarahoja. Jaakko kurkisti piilopaikastaan niin kuin ennenkin, ja katseli silmät pyöreinä jättiläistä, joka laski aarteensa ja pani ne takaisin kukkaroonsa. Viimein jättiläistä alkoi nukuttaa. Se kuorsasi kuin ukkonen. Hiljaa kuin hiiri ryömi Jaakko piilopaikastaan. Mutta jättiläisen tuolin alla olikin pikkuinen koira, joka alkoi haukkua kuin hassu. Onneksi jättiläinen oli niin syvässä unessa, ettei herännyt. Koira painui lattialle ja oli hiljaa. Jaakko nappasi rahapussin itselleen ja livisti tiehensä paputikkaille. Kun hän sitten tuli äitinsä tuvalle, oli ovi lukossa, eikä ketään ollut kotona. Poika kiirehti pelästyneenä naapuriin ja sai kuulla, että äiti oli kauhean sairas.
Hän oli ollut niin huolissaan, että oli sairastunut. Mutta kun äiti sai tietää, että poika oli taas palannut kotiin, parani hän äkkiä. Ja hän tuli kovin iloiseksi, kun Jaakko antoi hänelle kukkaron kaikkine rahoineen. Nyt olisi Jaakon tietenkin pitänyt olla tyytyväinen. Mutta ei. Eipäs hän ollutkaan. Hän halusi ihan mahdottomasti lähteä taas käymään jättiläisen jännittävässä maassa. Seuraavana aamuna heti päivän vaaletessa kapusi Jaakko ylös paputikkaita. Hän läksi kulkemaan samaa tietä kuin ennenkin. Illalla hän tuli jättiläisen taloon, vaimo seisoi jälleen ovella. Mutta nyt sai Jaakko puhua pitkään, ennen kuin vaimo päästi hänet sisään. Ja kun Jaakko oli saanut syödäkseen, piilotti jättiläisen vaimo hänet kuparikattilaan. Klompsis, klumpsis. Jättiläinen tallusti sisään ja haisteli ilmaa. Vaimo, täällä tuoksuu tuore liha. Jaakko ei pelännyt. Olihan hän ennenkin selviytynyt. Mutta jättiläinen epäili jotain. Se kulki ympäri huonetta ja haisteli. Jaakko oli ihan haljeta jännityksestä ja pelosta, ja hän toivoi, että olisi pysynyt kotona. Jättiläinen laski jo kätensä kuparikattilan kannelle, mutta muuttikin mielensä ja istahti lieden ääreen. Tuoppas minun harppuni. Hiljaa ja varovasti raotti Jaakko kattilan kantta ja näki vaimon tuovan jättiläiselle jalokivillä koristellun harpun. Tuskin vaimo oli pannut harpun pöydälle, kun jättiläinen sanoi: Soi harppu. Ja soittimen kieliltä helähti ihanin musiikki, mitä Jaakko ikinä oli kuullut. Hänen oli vaikea olla hiljaa, niin kovasti hänen mielensä teki tuota harppua. Heti kun jättiläinen oli nukahtanut, ryömi Jaakko kattilasta ottaakseen harpun. Mutta soitin oli lumottu ja se alkoi huutaa. Isäntä! Ei isäntä! Ei isäntä! Ei isäntä! Isäntä! Jättiläinen syöksyi ylös ja alkoi ajaa Jaakkoa takaa, mutta poika juoksi harppu kainalossa minkä ikinä jaloista pääsi, ja jättiläinen oli juonut niin paljon olutta, ettei pysynyt kunnolla jaloillaan. Vilahduksessa oli Jaakko paputikkaiden luona, mutta jättiläinen tuli perässä jyrisevin askelin, ja koko ajan se kiljui kamalasti. Jättiläinenkin tuli vihdoin viimein paputikkaille ja yritti laskeutua niitä pitkin alas. Mutta Jaakko liikkui paljon nopeammin, ja heti kun hän tuli maahan, sieppasi hän kirveen ja hakkasi pavun varret poikki, ja jättiläinen putosi päistikkaa puutarhaan. Tietysti se kuoli siinä rytäkässä, ja kaikki vangit pääsivät heti vapaiksi. Sitten Jaakko-poika pyysi äidiltään anteeksi sitä, että oli ollut laiska ja tottelematon. Hän kertoi kaiken, mitä haltijatar oli sanonut, ja lupasi, ettei hän enää ikinä pahoittaisi äitinsä mieltä. Ja siitä päivästä lähtien äiti luotti poikaansa, ja he elivät onnellisina elämänsä loppuun saakka. Ja joka päivä soitti ihmeellinen harppu heille kauneimpia säveleitään. Satu Marja-tytöstä ja Peikosta. Olipa kerran tyttö, ja hän lähti metsään poimimaan marjoja. Oli kaunis kesä, aurinko paistoi, hän kulki syvälle metsään.
Ja kun hän oli poiminut korinsa täyteen, hän ajatteli, että nyt hän lähtee kotiin. Mutta hän huomasikin, että hän oli mennyt liian syvälle metsään, eikä hän enää tuntenut, missä hän oli. Hän oli aivan eksynyt. Hän harhaili metsässä hämäriin asti, löytämättä minkäännäköistä polkua. Sitten hän oli aivan väsynyt ja lopulta hän heittäytyi toivottomana mättäälle. Ja häntä itketti. No tietysti häntä itketti, kun oli eksynyt ja oli pimeä ja häntä vilutti ja kaikki oli ihan kamalaa. Mutta ei sitä itkusta mitään apua ollut. Ja yhtäkkiä hän kuulee takanaan rapsetta. Ja kun hän vilkaisi sinne, niin hän näki siellä puiden välistä kompuroivan vanhan, ruman ukkorähjän. Ja ukolla oli kultakruunu päässä. Ja pitkä kirjailtu viitta hartioilla. Tyttö ihan kirkaisi kauhusta ja yritti pakoon tietysti, mutta ei hän päässyt pakoon. Hän oli niin pelästynyt, että hän ei päässyt liikkumaan minnekään. Jalat olivat kuin kiinni kasvaneet mustikavarsiin. Ja ukko tuli lähemmäksi. Irvisti ja sanoi, että luulenpa neitiseni, että olet eksynyt. Huomaatko, että yö lähestyy? Ei ole hyvä jäädä metsään yöksi. Tule, minä vien sinut linnaani suojaan. Hyi kamala. Tyttö pelkäsi ukkoa, eikä hän halunnut lähteä. Hän selitti, että hän mieluummin jäisi kuusen suojaan yöksi. Silloin ukko pelotteli häntä metsän pedoilla, jotka yön tultua heräävät ja syövät hänet suuhunsa. Miau, vau, jos hän vaan jäisi metsään. Hyi kamala. Parasta oli siis seurata ukkoa sovinnolla. Ja ukko tarttui tytön käsipuoleen ja alkoi vetää häntä mukanaan. Tyttö pani vastaan, vaan ei se auttanut. Sillä ukko oli paljon vahvempi, hirveän vahva. Hän oli niin vahva kuin karhu. Ja se ukko olikin häijypeikko. Se vei hänet linnaansa. Linna oli äärettömän komea, mutta ei tyttö sitä huomannut. Ei hän nähnyt mitään, sillä hän oli niin peloissaan. Hän oli pelosta puolikuolleena. Peikko jätti hänet yksikseen ylös tornikamariin. Lukitsi oven vielä. Ja sitten seuraavana aamuna Peikko saapui tytön luo ja hänellä oli mukanaan suuri lipas täynnä kauniita koruja. Ja niitä Peikko näytti tytölle ja sanoi, ai, sä saat nämä kaikki, kun pysyt luonani. Minä otan sinut omaksi pikkuvaimokseni. Ai, ja sinusta tulee rikas rouva. Rikkaampi maailman rikkainta kuningatarta, eikö se olekin suuremmoista? Ajattele, köyhästä mökin tytöstä ylenet maailman mahtavimmaksi rouvaksi. No, hymyilepäs nyt ja ole iloinen. Hymyile, hymyile. Hymyile. Ei kai tyttöä nyt hymyilyttänyt. Ei varmaan. Ja aarteihin hän ei vilkaissutkaan. Peikko suuttui. Kyllä vielä taivut. Hän mutisi poistuen sieltä kammiosta ja pannen oven lukkoon. Ja seuraavana aamuna Peikko saapui jälleen tytön luo. Mutta tyttö ei nytkään suostunut hänen ehdotuksiinsa. Ja taas sai tyttö jäädä yksikseen lukkojen taa. Eikä Peikko tuonut tytölle mitään ruokaa. Ei mitään. Hän oli päättänyt taivuttaa tytön nälällä. Ja kyllä tyttöparka olikin nälissään. Hän oli ruoan puutteesta ihan menehtymäisillään. Mutta yöllä maatessaan tyttö keksi ovelan keinon ja hän päätti koettaa sitä. Aamulla sitten, kun Peikko saapui tytön luo, ottikin tyttö hänet hymyille vastaan ja selitti, että aika alkaa käydä hänelle pitkäksi, kun ei ole mitään tekemistä, eikä hän ole tottunut olemaan ilman työtä.
että ehkä Peikko antaisi hänelle jauhoja ja hän leipoisi kakkuja joutessaan. No, Peikko, joka luuli tytön alkavan taipua, ihastui ikihyväksi. Hän vei tytön sievään keittiöön, toi jauhoja ja kaikkea, mitä nyt tarvitaan, kun leivotaan kakkuja. Ja koko ajan tyttö sitten leipoi ja lauleli ja oli iloisen näköinen ja no totta kai iloinen oli Peikkokin. Vähän väliä Peikko kävi katsomassa tytön hommia ja naureskeli hyvillään. Ja sitten tyttö oli saanut päivän kuluessa paistetuksi kakkuja pitkät pöydät täpötäyteen. Kuulehan setäseni, hän sanoi sitten Peikolle. Viepäs heti vanhemmilleni lämpimäisiksi näitä kakkuja. No, tietävät minun olevan elossa silloin, eivätkä suotta sure. No, Peikko, joka ei hennonnut kieltäytyä, hän suostui lähtemään ja toi korin kakkuja varten. Eihän tuohon mahdu mitään, tuo isompi kori. No eihän Peikko nyt olisi viitsinyt kantaa isoa koria. Hän sanoi, että kori on aivan tarpeeksi iso. Ei ole, ei setäseni, ei. Kun vanhempani ovat kovia syömään ja paljon niille pitää lähettää. No, Peikko toi suuremman korin. Ja tyttö oli siihen tyytyväinen. Muista sitten, et matkalla koria avaa, etkä syö yhtään kakkua. Näen heti, jos rupeat syömään, tyttö varoitti. Ja sitten kun Peikko ihan hetkiseksi meni muuanne, paneutuikin tyttö itse koriin ja latoi päänsä päälle peitteeksi muutamia kakkuja, pettääkseen siten Peikkoa. Ja sitten oli ilta ja ulkona alkoi jo pimeätä. Nyt katsoi Peikko olevan sopivan ajan lähteä matkalle, koska pimeän turvissa hän pääsisi rauhassa kylään, sillä ihmisille hän ei uskaltanut näyttäytyä. Hän otti korin selkäänsä ja läksi. Matka oli pitkä ja kori tuntui hirveän painavalta. No ei ihme, että oli painava, mutta ihan Peikko tiennyt, mitä siellä oli. Me vaan tiedetään se. Oi. Kylläpä hän onkin korin täyteen ahtanut, marisi Peikko. Mitähän jos söisin yhden kakun ja levähtäisin hiukan. Peikko istahti kivelle, mutta silloin tyttö huusi korista. Näen sinut, näen. Älä istu, kakut jäähtyvät. Oho. Silläpäs hyvät silmät on, kun tänne asti näkee, ihmetteli Peikko. Hän nousi kiireesti ylös ja kulki sitten edelleen. Ja oli aika lämmintä ja Peikon tuli kuuma. Hiki alkoi valua hänen ruumistaan ja jalkoja väsytti. Istun kun istunkin. Ei se tyttö tänne asti ainakaan näe. Näinpäs. Tyttö taas huusi korista. Näen ja kuulen kaikki. Oho. No Peikko harppaili toivottomana eteenpäin. Alkoipa viimein metsä harveta ja tulet tuikkivat kylästä. Ja aivan siinä kylän laidassa lähinnä metsää oli tytön koti. Ähkien Peikko saapui tuvan ovelle ja heitti korin hartioiltaan maahan ja koputti ikkunaan. Kop. Mutta vastausta odottamatta hän sitten luikki piiloon puiden suojaan. Tuvasta tuli akka ulos katsomaan, kuka koputti. Huomasi korin, nosti kantta ja näki kakut. Ja sitten hän huusi ukkonsa avuksien ja yhdessä ne sitten hinasivat korin tupaan. Ai, kyllä suuri oli heidän ilonsa, kun korista hyppäsi esiin heidän kadonnut tyttärensä. Ja tytöllä kyllä kertomista riitti olostaan Peikon ihmeellisessä linnassa. Mutta Peikko harppaili iloisena linnaansa kohti ja ajatteli pientä kaunista marjatyttöstä, jonka kanssa hän huomenna viettäisi häitä. Mutta mehän tiedetään, että niitä häitä ei tullutkaan. Tittilän Tuure. Olipa eräällä akalla kaikin tavoin herttainen tytär,
Mutta kehräämistä tämä ei voinut ollenkaan sietää. Äiti istutti tyttöä rukin äärellä illat pitkät, mutta langanpätkääkään siitä ei syntynyt. Vaikka äiti miten häntä patisti, ei kehräämisestä tullut mitään. Äiti keksi nostaa rukin talon katolle ja määräsi tytön sinne istumaan, jotta kaikki ohikulkijat näkisivät tytön, eikä tämä siksi kehtaisi olla kehräämättä. Ajoipa siitä eräänä päivänä ohi kuningas vaunuineen ja kummastui nähdessään nuoren tytön katolla. Kuningas käski pysäyttää hevoset ja meni puhuttelemaan akkaa. Miksi sinun tyttäresi istuu katolla kehräämässä? Hän uteli. Tyttö kun on niin taitava kehrääjä, että koko kylään täytyy päästä näkemään hänen kehruutaan, akka valehteli, kun ei kehdannut sanoa asioiden oikeaa laitaa. Millä tavoin hän sitten on muita taitavampi, ihmetteli kuningas. Hän osaa kehrätä kultaa savesta ja olista, valehteli äiti hätäpäissään. Oho, hämmästyi kuningas. Sellaisen morsiammen minä haluaisinkin saada pojalleni. Niin sitten sovittiin, että akan tyttö lähtee kuninkaan linnaan prinssin morsiammeksi. Tyttö kuljetettiin komeissa vaunuissa kuninkaan kartanoon ja hänelle näytettiin heti nurkkakamari, jossa hän saattaisi ryhtyä kehräämään kultaa. Kamariin tuotiin sitten läjäpäin savea ja olkia. Mutta kun prinssi näki tytön, hän ihastui niin kovasti, ettei olisi halunnut erota tästä enää hetkeksikään. Eikö meitä voisi heti vihkiä? Kyllähän tyttö ehtii kehrätä kultaa myöhemminkin, prinssi pyyteli isältään. Isä oli kuitenkin päättänyt ensin koetella morsiammen kykyjä ja sulki kuin sulkikin hänet kamariin. Saat hänet kyllä vaimoksesi, mutta vain, jos hän todella osaa kehrätä kultaa savesta ja olista, niin kuin hänen äitinsä väitti, kuningas sanoi. Eikä prinssin auttanut muu kuin lähteä metsään haikeana käyskentelemään ja huokailemaan. Siellä yölinnut visersivät, kuu kumotti ja oksat kahisivat hämärässä. Mutta tyttö istui nurkkakamarissa rukin äärellä itkua vääntäen. Ei hän osannut kehrätä edes lankaa, saati tehdä savesta ja oljista kultaa. Yö kului, kuu liukui näkyviin ja valaisi koko huoneen, mutta tyttö istui vain hievahtamatta paikoillaan ja itki. Silloin pujahti ikkunan raosta yhtäkkiä huoneeseen menninkäinen, aivan pikkuinen käppyräinen äijä. Mitäs itket? Se kysyi tytöltä. Minun olisi kehrättävä kuninkaalle savesta ja olista kultaa, eikä minä semmoiseen pysty, tyttö niiskutti. Älä huoli, ota minulta nämä kintaat. Niillä sinä osaat kehrätä savesta ja olista kultaa. Menninkäinen lupasi ja antoi tytölle pehmeät silkkiset käsineet. Mutta huomenna minä haen ne takaisin itselleni. Ja jos et silloin arvaa minun nimeäni, vien minä sinutkin mennessäni metsään. Tyttö otti kintaat ja alkoi kehrätä. Heti syntyi savesta ja olista kultaa. Sitä valui kasapäin kamarin lattialle ja se päilyi ja väikkyi kuun valossa ihmeellisesti. Niin hän kehräsi ja yhä vain itki. Kehräsi ja itki. Sillä mitenkään hän ei saattanut arvata menninkäisen nimeä, eikä hän myöskään halunnut lähteä tämän matkaan. Mutta prinssi ei enää malttanut odottaa morsiamensa tapaamista, vaan hiipinyt salaa suljetun nurkkakamarin ovelle ja aukaisi sen varovasti. Siellä hän näki tytön kuun valossa nyyhkyttämässä ja kehräämässä. Kulta kimmelsi lattialla, rukki hyrisi ja tyttö itki. Voi, miksi sinä itket? Prinssi kuiskasi tytölle pimeään, mutta tämä vain pudisteli päätään eikä vastannut mitään. Prinssi koetti kaikin keinoin lohdutella morsiantaan, mutta tämä vain niiskutti ja kehräsi. Lopulta prinssi otti tytön syliinsä ja alkoi puhella tälle niitä näitä, jotta tämä unohtaisi itkunsa. Tiedätkö, kun minä äsken kuljeksin metsässä, näin minä kuun paisteessa katajapensaan katveessa yhtäkkiä kummallisen pienen äijän käppyrän, oikean menninkäisen, hän kertoi.
Siellä se kyykki ja lauleli itsekseen, ja outoa laulua se lauloikin. Minkälaista laulua? Tyttö kysyi ja nyyhkäisi. Niin se lauloi, että neito kehrää ja suree, ei tiedä vain minulle nimeä. Mutta nimeni mun on Kuule, Tittilän Tuure ja Tittilän Tuure. Tämän kuultuaan tyttö lakkasi oitis itkemästä. Melkein häntä alkoi naurattaa. Aamulla menninkäinen pojahti taas ikkunarausta huoneeseen niin kuin oli luvannutkin. Nyt minä tulin hakemaan kintaani ja sinut itselleni, se sanoi. Tässä on kintaasi, Tittilän Tuure, vastasi tyttö hymyillen ja ojensi käsineet Menninkäiselle. Ja nimensä kuullessaan Menninkäinen juoksi suinpäin ikkunarausta takaisin metsään. Vaan kuningas tuli ylen tyytyväiseksi nähdessään kaiken sen kullan, jonka tyttö oli yön aikana kehrännyt kamarin lattialle. Häät päätettiin järjestää aivan heti. Niitä häitä juhlittiinkin monta päivää. Paljon niihin kutsuttiin väkeä, paljon syötiin ja juotiin. Mutta Tittilän Tuure juoksi metsässä niin, että oksat kahisivat ja nauroi itsekseen. Tähtitaalerit. Oli kerran pieni tyttö, jonka isä ja äiti olivat kuolleet. Hän oli niin köyhä, ettei hänellä enää ollut kamaria, jossa asua, eikä sänkyä, jossa nukkua, eikä lopulta enää mitään muuta kuin vaatteet päällä ja kädessä pala leipää, jonka muuan myötätuntoinen vaimo oli antanut hänelle. Mutta tämä tyttö oli hyvä ja oikeamielinen. Ja koska kaikki ihmiset olivat näin hylänneet hänet, lähti hän ulos pellolle hyvään Jumalaan luottaen. Silloin häntä vastaan tuli köyhä mies. Tämä sanoi, voi, anna minulle jotain syötävää. Minä olen niin nälkäinen. Tyttö antoi miehelle koko leipäpalansa ja sanoi, Jumala siunatkoon sinua, ja kulki eteenpäin. Sitten tuli lapsi, joka vaikeroi ja sanoi, minun päätäni palelee niin. Lahjoita minulle jotakin, millä minä voin peittää sen. Silloin tyttö otti lakin päästään ja antoi sen lapselle. Ja kun hän jälleen oli kulkenut jonkin matkaa, tuli häntä vastaan toinen lapsi, jolla ei ollut nuttua ja joka paleli. Silloin tyttö antoi sille omansa. Ja kun hän taas oli kulkenut jonkin matkaa, pyysi kolmas lapsi häneltä hametta, ja hän antoi senkin pois. Viimein hän tuli metsään. Ilta oli jo pimentynyt. Silloin tuli vielä yksi lapsi ja pyysi paitaa. Ja tuo hyvä tyttö ajatteli, nyt on jo pimeä yö, eikä kukaan näe minua. Niinpä minä voin kai antaa paitanikin. Ja hän riisui paitansa ja antoi pois senkin. Ja kun hän nyt seisoi siinä, eikä hänellä enää ollut mitään, alkoi taivaalta yhtäkkiä putoilla tähtiä. Ja ne olivat kaikki kovia, kirkkaita taalereita. Ja vaikka tyttö oli antanut pois paitansa, oli hänellä siinä samassa yllään kaikkein hienoimmasta pellavasta tehty paita. Sitten hän keräsi taalerit kokoon ja oli rikas elämänsä loppuun saakka. Bremenin kaupungin soittoniekat.
Oli kerran mylläri, jolla oli vanha aasi. Se oli palvellut häntä monta vuotta. Nyt aasi oli tullut vanhaksi, eikä enää jaksanut kantaa raskaita säkkejä. Sen tähden mylläri eräänä päivänä sanoi vaimolleen, että aasi alkaa käydä niin vanhaksi, ettei se enää pysty ansaitsemaan ravintoaan. Mitähän jos teurastaisimme sen, niin voisimme saada jotakin sen nahasta. Kun aasi, jolla oli hyvin pitkät korvat, tämän kuuli, päätti se livistää tiehensä. Se lähti kulkemaan Bremeniin johtavaa tietä, sillä siellä se oli usein kuullut soittoniekkojen soittavan. Aasi ajatteli, että siellähän hänkin voisi ryhtyä kaupungin soittoniekaksi. Taivaltaessaan tietä pitkin aasi kohtasi vanhan metsästyskoiran, joka loikoi tien vierellä läähättäen, aivan kuin olisi juossut itsensä väsyksiin. Mikäs sinua vaivaa? Vai, olen palvellut Herraani uskollisesti monta vuotta, mutta nyt en enää kelpaa metsällä. Olen tullut vanhaksi ja väsyneeksi, ja nyt uhkaa isäntäni lyödä minut hengiltä. Sen tähden olen juossut tieheni, mutta nyt minulla ei ole aavistustakaan, miten voisin hankkia elatuksen itselleni. Lähde minun kanssani. Minä olen aikeissa lähteä Bremeniin ja ryhtyä kaupungin soittoniekaksi. Sellaiseen puuhaan sinäkin kykenet. Sinä voit lyödä rumpua ja minä soitan luuttua. Se oli koiran mielestä mainio aate, ja niinpä he taivalsivat eteenpäin yhdessä. Eipä aikaakaan, niin he tapasivat kissan, joka istui surkeana tien poskessa. Miksi sinä olet niin murheellisen näköinen? Mitäpä aihetta minulla olisi näyttää iloiselta, kun henkiriepu on vaarassa. Olen käynyt vanhaksi ja hampaistani on jäljellä vain tyngät. En kelpaa enää hiiriä metsästämään, vaan haluan kernaammin maata uunin sopessa kehräämässä. Ja sen tähden he aikovat hukuttaa minut. Niinpä juoksin tieheni. Nyt en vain tiedä, mitä minusta tulee. Tule meidän kanssamme Bremeniin. Sinä, joka osaat antaa yökonsertteja, voit varmaan saada helposti toimen kaupungin soittoniekkana. Niin kissakin arveli ja liittyi joukkoon. Jonkin ajan kuluttua tultiin maalaistalon kohdalle, missä kukko istui portin päälle ja kiekui henkensä edestä. Sinä huudat niin, että se tunkeutuu luihin ja ytimiin. Miksi sinä teet niin? Nyt saatte kuulla. Koko ikäni olen kiekunut joka ikisenä aamuna, niin että talon väki on päässyt jalkeille oikeaan aikaan. Mutta sitä huolimatta kuulin keittiötytön sanovan, että minusta tehdään keittoa, kun sunnuntaina tulee vieraita. Kuulehan nyt, Punaharja. Mitähän jos liittyisit meihin? Me olemme matkalla Bremeniin kaupungin soittoniekoiksi. Sinullahan on hyvä ääni. Ja kun soitamme ja laulamme yhdessä, niin se kuulostaa varmaan hyvältä. Kukko oli samaa mieltä. Ja he jatkoivat taivalta yhdessä. Bremeniin oli pitkä matka, eivätkä he voineet päästä sinne samana päivänä. Kun he illalla tulivat suureen metsään, päättivät he yöpyä siellä. Aasi ja koira asettuivat levolle ison puun alle. Kissa kiipesi saman puun oksalle ja kukko lennähti sen latvaan, koska se tunsi siellä olonsa kaikkein turvallisimmaksi. Ennen uneen vaipumistaan kukko kuitenkin tähyili joka suunnalle ja näki silloin etäällä jonkin valon tuikkivan pimeän metsän läpi. Se kutsui tovereitaan ja kertoi heille, että metsässä oli talo. Menkäämme sinne. Siellä on varmaan parempaa ruohoa kuin täällä.
Varmasti onkin. Eikä pari lihaista luutakaan olisi ollenkaan hullummaksi. Niinpä kaikki riensivät valoa kohden, joka kasvoi kasvamistaan heidän sitä lähestyessään. Lopulta he seisoivat kirkkaasti valaistun talon edustalla. Aasi, joka oli suurin heistä, meni ikkunan ääreen ja kurkisti sisään. Mitä sinä näet? Mitäkö näen? Pöydän, joka on kukkuroillaan hyviä ruokia ja juomia, ja joukon ryöväreitä, jotka parhaillaan pistävät niitä poskeensa. Sepä vasta olisi sopinut meille. Niin olisi. Kunhan vain me noiden rosvojen asemasta istuisimme pöydän ääressä. Sitten eläimet ryhtyivät neuvottelemaan, miten heidän olisi meneteltävä. Ja lopulta he saivat aatteen. Aasi asettui seisomaan etujalat ikkunan kamanalla. Koira kapusi sen selkään, kissa vuorostaan koiran selkään ja kukko kissan pään päälle. Kun kaikki olivat valmiina, alkoi konsertti. Aasi karjui, koira haukkui, kissa naukui ja kukko kiekui. Rosvot säikähtivät tästä luonnottomasta hälinästä. He olivat varmoja siitä, että kummituksia oli liikkeellä ja pakenivat suin päin metsään. Neljä toverustamme riensivät sisälle, istuutuivat pöytään ja söivät aivan kuin eivät olisi kokonaiseen kuukauteen nähneetkään ruokaa. Kun he vihdoin viimein lopettivat ateriansa, sammuttivat he valot ja paneutuivat levolle. Aasi sijoittui rikkakasalle, koira oven taakse, kissa kääriytyi kerälle uunin eteen ja kukko lennähti orrelle. Kun rosvot puolen yön aikaan huomasivat, ettei talossa enää ollut valoa ja kaikki oli hiljaista, totesi heidän johtajansa, että luultavasti enää ei ole syytä pelkoon, eikä heidän olisi pitänyt niin vain antaa pelotella itseään. Ja sitten hän määräsi, että erään rosvoista oli lähdettävä tutkimaan taloa. Kun rosvo huomasi kaiken olevan hiljaista ja rauhallista, astui hän sisälle keittiöön ja aikoi sytyttää valon. Nähdessään kissan hehkuvat silmät, hän luuli niitä takan hiiliksi. Hän lähensi tulitikun niihin sytyttääkseen sen. Mutta se oli kissan mielestä sentään liikaa. Se sylki ja sähisi ja hyppäsi hänen kimppuunsa ja raapaisi häntä kasvoihin. Rosvo pelästyi niin pahanpäiväisesti, että peräytyi nopeasti ovelle päästäkseen ulos. Mutta sielläpä makasi koira, joka ponnahti jalkeille ja puraisi häntä jalkaan. Kun hän juoksi pihan yli, kompastui hän Aasiin, joka antoi hänelle kelpopotkun. Mutta ei siinä kaikki, sillä kukko, joka oli herännyt metelistä, kiekaisee orreltaan. Silloin rosvo syöksyi takaisin toveriensa luo, huutaen, että talossa on hirveä noita, joka sylki päälleni ja raapi kasvojani pitkillä kynsillään. Oven edessä seisoi mies, joka pisti minua sääreen puukolla. Ulkona pihalla makasi muuan hirviö, joka iski minua isolla puukartulla, ja katolla huusi tuomari, "Ryöväri kiinni!" Nyt eivät rosvot enää uskaltaneet lähestyä taloa. Ja nuo 4 soittoniekkaa viihtyivät niin hyvin siellä, etteivät enää puhuneetkaan kaupunkiin lähdöstä. Ja he asuvat siellä kai vielä tänäkin päivänä.
3 höyhentä. Eräällä kuninkaalla oli 3 poikaa. Niistä 2 oli viisasta, mutta 3 ei puhunut paljoa. Oli typerä ja häntä sanottiin vain Tyhmeliiniksi. Kun kuningas tuli vanhaksi ja heikoksi ja ajatteli kuolemaansa, hän ei voinut päättää, kuka poista saisi periä valtakunnan hänen jälkeensä. Niinpä hän sanoi heille, lähtekää maailmalle. Se, joka tuo minulle hienoimman maton, pääsee kuninkaaksi minun kuoltuani. Ja jotta ei riitaa syntyisi veljesten kesken, vei hän heidät linnan pihalle, heitti 3 höyhentä ilmaan ja sanoi, menkää sinne, minne höyhenet lentävät. Yksi niistä lensi itään, toinen länteen, mutta 3 lensi suoraan ylöspäin ja putosi takaisin maahan. Niinpä yksi veljistä läksi oikealle, toinen vasemmalle, ja he pilkkasivat Tyhmeliiniä, jonka täytyi jäädä sille paikalle, mihin 3 höyhen putosi. Tyhmeliini kävi maahan istumaan ja oli suruissaan. Äkkiä hän huomasi, että höyhenen vieressä oli maassa luukku. Hän kohotti sitä, näki portaat ja laskeutui niitä alas. Hän joutui toiselle ovelle, kolkutti ja kuuli jonkun sisäpuolelta huutavan. Pikku piika viherjäinen, kurttu koipi hyppiäinen, juokse katsomahan sie, oven takana ken lie. Ovi avautui ja hän näki ison paksun sammakon istuvan maassa ja sen ympärillä suuren joukon pieniä sammakoita. Iso sammakko kysyi, mitä poika halusi. Hän vastasi, tahtoisin saada maailman kauneimman ja hienoimman maton. Sammakko huusi nuorelle sammakolle, pikku piika viherjäinen, kurttu koipi hyppiäinen, juokse katsomahan sie, missä lippahani lie. Nuori sammakko haki lippaan ja paksu sammakko avasi sen ja antoi Tyhmeliinille maton, joka oli niin hieno ja kaunis, ettei toista sen vertaista koko maailmassa. Poika kiitti ja nousi maan päälle. Toiset veljet olivat pitäneet nuorinta niin typeränä, etteivät luulleet hänen löytävän mitään. Mitäpä me turhaan viitsimme etsiä, sanoivat he. Ja ottivat ensimmäiseltä lammaspaimenelta, jonka he tapasivat, hänen karheat vaippansa ja veivät ne kuninkaalle. Samaan aikaan palasi Tyhmeliinikin kotiin ja toi kauniin mattonsa, ja kun kuningas sen näki, hän hämmästyi ja sanoi, jos olisin oikeamielinen, niin pitäisi Tyhmeliinin saada valtakunta. Mutta toiset veljet eivät jättäneet kuningasta rauhaan, vaan väittivät, ettei Tyhmeliini mitenkään voisi tulla kuninkaaksi, koska oli niin typerä. Ja pyysivät, että kuningas asettaisi uuden ehdon. Isä sanoi, se, joka tuo minulle kauneimman sormuksen, saa periä valtakunnan. Ja hän vei veljekset pihalle ja heitti ilmaan 3 höyhentä, joita heidän tulisi seurata. Molemmat vanhemmat läksivät jälleen itään ja länteen, ja Tyhmeliinin höyhen putosi suoraan alas oviluukun viereen. Hän laskeutui jälleen maan sisään paksun sammakon luo ja sanoi, että hän tarvitsisi maailman kauneimman sormuksen. Sammakko haetti heti ison lippaansa ja antoi pojalle sormuksen, joka oli täynnä kimaltelevia jalokiviä ja oli niin kaunis, ettei ainoakaan kultaseppä maan päällä olisi kyennyt sellaista takomaan. Molemmat vanhemmat veljet pilkkasivat Tyhmeliiniä, jonka piti lähteä etsimään kultaista sormusta, eivätkä viitsineet nähdä vähintäkään vaivaa, vaan erottivat vanhasta vaununpyörästä naulat ja toivat pyörän kuninkaalle. Mutta kun Tyhmeliini näytti sormustaan, sanoi isä taaskin, hänen pitää saada valtakunta. Mutta molemmat vanhemmat eivät lakanneet kiusaamasta kuningasta, ennen kuin hän määräsi vielä 3. ehdon ja sanoi, että se saisi periä valtakunnan, joka toisi kotiin kauneimman puolison. Hän puhalsi 3 höyhentä taas ilmaan ja ne lensivät samoin kuin edellisilläkin kerroilla. Tyhmeliini lähti suoraa päätä paksun sammakon luo ja sanoi, minun pitää tuoda kotiin maailman kaunein neito. Ai, maailman kaunein neito, sanoi sammakko. Ei sellaista ilman muuta ole käsillä, mutta saat sinä senkin. Sammakko antoi pojalle ontoksi koverretun nauriin, jonka eteen 6 hiirtä oli valjastettu. Tyhmeliini sanoi surullisena, mitä minä näillä teen? Sammakko vastasi,
pane joku pienistä sammakoista siihen istumaan. Poika tarttui umpimähkään sammakkoparveen ja pani yhden sammakoista keltaisiin vaunuihin istumaan. Mutta tuskin se istui siinä, niin se muuttuikin ihanaksi neidoksi, ja nauris muuttui vaunuiksi ja 6 hiirtä hevosiksi. Poika suuteli neitoa, ajoi pois ja saapui kuninkaan luo. Veljet tulivat jäljessä. He eivät olleet vaivautuneet laisinkaan löytääkseen kaunista vaimoa, vaan ottivat mukaansa ensimmäisen talonpoikaistytön, jonka he sattuivat kohtaamaan. Kun kuningas näki Tyhmeliinin neidon, sanoi hän, nuorin saa periä valtakunnan. Mutta vanhemmat veljet alkoivat taas pitää kovaa ääntä. Me emme salli, että Tyhmeliini tulee kuninkaaksi. Ja he vaativat, että se heistä asetettaisiin etusijalle, jonka neito voisi hypätä salin katosta riippuvan renkaan läpi. He tuumivat. Talonpoikaistytöt pystyvät siihen, he ovat vahvoja, mutta hentoneito hyppää itsensä hengiltä. Vanha kuningas suostui vielä siihenkin. Molemmat talonpoikaistytöt hyppäsivät ja pääsivätkin renkaan läpi, mutta he hyppäsivät kovin kömpelösti, niin että he kaatuivat ja taittoivat kätensä ja jalkansa. Sitten kaunis neito hyppäsi, ja hän hyppäsi niin kevyesti kuin kauris, eikä sitten mikään vastustus enää auttanut. Niinpä Tyhmeliini nousi valtaistuimelle ja hallitsi kauan, viisaasti ja hyvin. Ja nyt minä kerron sinulle sadun prinsessasta ja herneestä. Ja niin kuin kaikki sadut, niin tämäkin alkaa, että olipa kerran. No niin, olipa kerran prinssi. Ja hän tahtoi puolisokseen prinsessan, mutta sen piti ihan varmasti olla sitten oikea prinsessa. No hän etsi. Hän etsi maat ja mantereet ja etsi, mutta ei hänellä ollut onnea. Prinsessoja oli kyllä yllin kyllin, mutta ei koskaan prinssi saanut oikein selville, että olivatko he niitä oikeita prinsessoja, kun aina oli jotakin, mikä ei oikein ollut kohdallaan. Oi voi, no ei auttanut mikään. Hän palasi kotiin murheellisena, sillä hän toivoi kovin hartaasti omakseen sitä oikeata prinsessaa. Ja mitä sitten tapahtui? No, eräänä iltana oli hirveä rajuilma. Ihan kamala. Ukkonen jyrisi ja salamat sinkoilivat. Oli jing, jing, bang, bang. Oikein kamala ilma. Ja satoi aivan kaatamalla. Ja äkkiä koputettiin kaupungin porttiin. Ja itse vanha kuningas meni avaamaan. Ja siellä portin takana seisoi prinsessa. Niin hän sanoi olevansa prinsessa. Oi voi, mutta sade ja raju ilma olivat kyllä runnelleet hänet. Vesi virtasi vaatteista ja hiuksista. Ja vettä tirsui kenkien käristä ja valui ulos sieltä kantapäästä. Ja hän sanoi olevansa oikea prinsessa. Pian se nähdään, ajatteli vanha kuningatar. Ja mitäs hän tekikään? Hän meni makuuhuoneeseen, mätti vuodenvaatteet sängystä pois ja pani sinne pohjalle herneen. Ja sitten hän latoi 20 aluspatjaa sen herneen päälle ja sitten niiden päälle vielä 20 untuvapatjaa. Ja tässä vuoteessa prinsessa saisi nukkua yönsä. No, aamulla häneltä kysyttiin sitten, että kuinka hän oli nukkunut. Oi voi, kauhean huonosti. Minä tuskin ummistin silmääni. Ties mitä sängyssä oli. Jonkin kovan päällä vain makasin ja nyt on ruumiini täynnä mustelmia. Oi voi, tämä on aivan kauheata. No toki kaikki ymmärsivät nyt, että hän oli oikea prinsessa. Ja miksi?
No miksi, kun oli 20 aluspatjan ja 20 untuvapatjan alta tuntenut herneen, niin herkkä ihoinen saattoi olla vain oikea prinsessa. Prinssi otti hänet vaimokseen, koska tiesi saavansa oikean prinsessan. Mutta herne vietiin museoon. Ja siellä se on tänäkin päivänä. Niin, jollei joku ole sitä siepannut. Tupa metsässä. Puunhakkaaja asui pienessä mökissä suuren metsän laidassa vaimonsa ja 3 tyttärensä kanssa. Eräänä aamuna työhön lähtiessään hän sanoo vaimolleen: Anna vanhimman tyttäremme tuoda päivälliseni, jotta ehdin iltaan mennessä saamaan työni valmiiksi. Tyttö voi matkalla helposti eksyä, mutta sirottelen hiukan jyviä pitkin tietä. Niiden avulla hän kyllä löytää minut. Aurinko oli jo noussut korkealle, kun vanhin tytär lähti metsään ruokaa viemään. Mutta varpuset, leivoset, rastaat ja muut pikkulinnut olivat nokkineet kaikki jyvät, ja tyttö eksyi tieltä. Umpimähkään hän kulki, kunnes ilta joutui ja alkoi hämärtää. Tyttöä pelotti, sillä tuuli suhisi puissa ja pöllö huhuili aavemaisesti. Viimein tyttö näki tulen pilkottavan puiden lomasta. Varmaan siellä asuu ihmisiä. Toivottavasti antavat minulle yösijan. Hän kiirehti kulkuaan ja saapui tuvalle, jonka ikkunasta loisti valo. Tyttö noudatti kehotusta ja astui huoneeseen. Pöydän takana istui vanha mies, jonka valkoinen parta ulottui melkein lattiaan saakka. Uunin luona oli 3 eläintä: kukko, kana ja punaisen kirjava lehmä. Tyttö kertoi vanhukselle, mitä oli tapahtunut, ja pyysi yösijaa. Mies kääntyi eläimiin päin. Kukko pieni, kana pieni sekä pieni lehmäsemme, mitenkä nyt vastailemme? Se oli kai myöntymyksen merkki, sillä ukko sanoo tytölle: Mene ja valmista illallinen. Täällä on ruokaa ja juomaa riittävästi. Tyttö meni uunin luo ja valmisti hyvän aterian, sillä kaikkea oli yltäkylläisesti. Hän kantoi pöytään kukkurapäisen vadin ja istuutui syömään ukon kanssa. Eläimiä ei tyttö ajatellut. Olen hyvin väsynyt. Minne saisin mennä nukkumaan? Itse söit ja syötit ukon, mutta lehmän, kanan, kukon unohdit sä kokonaan. Laiska huonon palkan saa. Mene tuosta ovesta sisään, niin tulet huoneeseen, jossa on 2 vuodetta. Pöyhi patjat hyvin ja aseta vuoteisiin puhtaat lakanat. Minäkin tulen heti. Tyttö meni huoneeseen, pöyhi patjat, asetti puhtaat lakanat ja kävi nukkumaan. Heti ukkokin astui sisään. Valaisi kynttilällä tytön kasvoja ja pudisti päätään. Varovasti hän avasi lattialuukun ja laski tytön kellariin. Myöhään illalla puunhakkaaja palasi metsästä ja moitti vaimoaan siitä, että tämä oli antanut hänen olla nälkäisenä koko päivän. Vaimo selitti, että vanhin tytär oli lähtenyt ruokaa tuomaan. Varmaan tyttömme on eksynyt.
ja palaa huomenna kotiin. Aikaisin seuraavana aamuna puunhakkaaja nousi ylös ja valmistautui lähtemään työhönsä. Hän pyysi vaimoaan lähettämään keskimmäisen tytön päivällisruokaa tuomaan. Otan tällä kertaa mukaani pussillisen herneitä. Ne ovat suurempia kuin jyvät ja näkyvät paremmin. Tytön on helppo nähdä ne tiellä ja varaa eksymästä. Päivällisaikaan toinen tytär lähti metsään ruuan kerran. Mutta linnut olivat nokkineet herneet niin tarkoin, ettei mitään ollut jäljellä, ja tyttö eksyi. Hämärissä hän joutui vanhan ukon tuvalle, pääsi sisään ja pyysi ruokaa sekä yösijaa. Kukko pieni, kana pieni sekä pieni lehmäsemme, mitenkä nyt vastailemme? Kaikki kävi samoin kuin ensimmäiselläkin kerralla. Tyttö valmisti ruuan, söi ja joi ukon kanssa, mutta ei huolehtinut eläimistä ollenkaan. Kun hän kysyi, missä saisi nukkua, eläimet sanoivat: Itse söit ja syötit ukon, mutta lehmän, kanan, kukon unohdit sä kokonaan. Laiska huonon palkan saa. Ukko neuvoi tytölle makuupaikan. Kun tämä oli nukahtanut, ukko tuli huoneeseen, puristi päätään ja laski tytön kellariin. 3. päivän aamuna puunhakkaaja oli jälleen lähdössä työhön. Lähetä tänään nuorin tyttäremme tuomaan minulle ruokaa. Hän on aina ollut tottelevainen lapsi eikä mikään tuulihattu, kuten molemmat sisarensa. Varmaan hän pysyy oikealla tiellä eikä juoksentele sinne tänne. Täytyykö meidän menettää nuorinkin lapsemme? Älä ole yhtään levoton. Nuorin tyttäremme ei joudu eksyksiin, sillä hän on hyvin ymmärtäväinen. Varmuuden vuoksi otan kuitenkin mukaani papuja ja sirottelen niitä tiellä. Hän teki niin, mutta metsäkyyhkyset söivät kaikki pavut tieltä, eikä tyttö tiennyt mihin suuntaan hänen olisi pitänyt mennä. Hän oli sangen huolestunut isäraukan päivällisestä. Kuinkahan surulliseksi isä ja äiti nyt tulevat, kun ei minuakaan kuulu kotiin? Viimein, kun jo oli tullut pimeä, hän näki tulen pilkottavan puiden lomasta ja saapui samalle tuvalle kuin toisetkin sisaret. Hän pyysi kauniisti yösijaa. Ukko kääntyi eläintensä puoleen. Kukko pieni, kana pieni sekä pieni lehmäsemme, mitenkä nyt vastailemme? Tyttö meni eläinten luo. Hän hyväili kukkoa ja kanaa silitellen niiden höyheniä. Kirjavaa lehmää hän raaputteli sarvien välistä. Vanhuksen kehotuksesta hän valmisti ruokaa ja kantoi sen pöytään. Mutta ennen aterialle käymistään tyttö muisti eläimet. Kuinka voisin itse syödä ja jättää syöttämättä nuo kultaiset eläimet? Hän haki jyviä, syötti kukon ja kanan sekä haki lehmälle sylillisen hyvälle tuoksuvia heiniä. Vettä hän toi sangolla kaivosta. Kukko ja kana hyppivät sangon laidalle, työnsivät nokkansa veteen ja ojensivat kaulansa niin kuin linnuilla on tapana juodessaan tehdä. Punaisen kirjava lehmäkin joi halukkaasti. Vasta sitten, kun eläimet olivat kylläisiä, tyttö istuutui pöytään ja söi, mitä vanhukselta oli jäänyt. Kukko ja kana painoivat päänsä siiven alle ja punaisen kirjava lehmä räpytteli silmiänsä. Emmekö jo mene nukkumaan? Itse söit ja syötit ukon, myöskin lehmän, kanan, kukon. Hyvin sulle käypi varmaan, ahkera saa palkan armaan. Mene ylös valmistamaan makuupaikat. Tyttö teki niin. Kun kaikki oli kunnossa, ukko tuli, laskeutui toiseen sänkyyn nukkumaan ja hänen pitkä partansa ulottui lattiaan saakka. Tyttö meni toiseen sänkyyn. Rakas Jumala taivaasta, siunaa tätäkin pientä lasta.
Kun seuraava aamu koitti, niin mitä luulet hänen nähneen? Vuode oli kuninkaallisen komeassa salissa. Salin seinät olivat kultakirjailtua silkkiä, vuoden norsun luuta ja peite punaista samettia. Tuolilla vuoteen vieressä oli helmikoristeinen tohvelipari. 3 kallisarvoisiin pukuihin pukeutunutta palvelijaa seisoi odottamassa tytön käskyjä. Saatte poistua. Minä lähden valmistamaan aamuruokaa vanhukselle, pikkukanalle, pikkukukolle ja punaisen kirjavalle lehmälle. Tyttö luuli, että vanhus oli jo noussut, mutta toisessa vuoteessa nukkuikin vieras, kaunis nuorukainen. Tytön siinä katsellessa tämä heräsi. Minä olen prinssi. Ilkeä noita muutti minut vanhaksi ukoksi. Luonani ei saanut olla ketään muuta kuin 3 palvelijaani kukon, kanan ja punaisen kirjavan lehmän hahmossa. Lumous saattoi haihtua vasta silloin, kun luokseni saapuisi hyväsydäminen tyttö, joka osoittaisi hellyyttään, ei ainoastaan ihmisiä, vaan myös eläimiä kohtaan. Sinä teit niin. Yöllä vapauduimme lumouksesta, ja vanha tupa muuttui minun kuninkaalliseksi linnakseni. Kiitos siitä sinulle. Missä ovat molemmat sisareni? He ovat kellarissa. Huomenna lähetän heidät palvelukseen Sysimiilun polttajan luo. Siellä he saavat olla siksi, kun ne oppivat säälimään eläimiä. Pian sen jälkeen vietettiin prinssin ja hyväsydämisen tytön häät. Palvelijat lähetettiin kutsumaan tytön vanhemmatkin häihin. Tulukset. Sotamies marssi maantietä pitkin. Hänellä oli reppu selässä ja miekka vyöllä, sillä hän oli ollut sodassa ja palasi nyt kotiin. Maantiellä hän kohtasi noidan, oikein inhottavan vanhan noita-akan, jonka alahuuli riippui rinnalle asti. Akka sanoi: Iltaa, sotamies. Onpas sinulla komea sapeli ja iso rensseli. Kerrassaan oiva, sotamies. Nyt voit saada niin paljon rahaa kuin ikinä tahdot. Kiitoksia vain, noita-akka, vastasi sotamies. Näetkös tuon suuren puun? Puheli akka ja osoitti puuta, joka kasvoi siinä lähellä. Se on sisältä aivan ontto. Kiipeä latvaan, niin näet aukon. Kun pujahdat siitä sisään, pääset syvälle puuhun. Minä sidon köyden vyöllesi ja vedän sinut ylös, kun vain huudat. Mitä minä puussa tekisin? Kysyi sotamies. Menet hakemaan rahoja, vastasi akka. Kun laskeudut puun pohjalle, tulet suureen käytävään. Siellä on valoisaa kuin päivällä, sillä siellä palavat 100 lamput. Näet 3 ovea. Avaa ne. Avaimet ovat ovessa. Kun tulet ensimmäiseen huoneeseen, näet keskellä lattiaa suuren arkun. Arkun kannella istuu koira, jonka silmät ovat suuret kuin kahvikupit, mutta älä sitä pelästy. Minä annan sinulle siniruutuisen esiliinani. Levitä se lattialle. Mene rohkeasti koiran luo ja nosta se esiliinalle. Avaa kirstu ja ota kolikoita niin paljon kuin tahdot. Ne ovat kaikki kuparirahoja, mutta jos mieluummin tahdot hopeaa, sinun pitää mennä seuraavaan huoneeseen. Siellä on koira, jonka silmät ovat suuret kuin myllynkivet, mutta älä sitä pelästy. Pane vain koira esiliinalleni ja ota arkusta rahoja. Mutta jos tahdot kultaa, voit sitäkin saada miten paljon hyvänsä, jos menet 3. huoneeseen. Sen huoneen raha-arkkua vartioi koira, jonka silmät ovat suuret kuin kellotapulit. Mutta älä sitäkään pelästy. Nosta se vain esiliinalleni istumaan, ei se tee sinulle pahaa. Ja ota sitten kirstusta kultaa niin paljon kuin mielesi tekee. Ei kuulosta hullummalta, sanoi sotamies.
Mutta mitä minun sitten pitää antaa vastalahjaksi sinulle, akkaseni? Sillä kyllä kai sinä jotakin tahdot, selvä se. Ei, sanoi noita. En tahdo penniäkään. En halua muuta kuin että tuot minulle vanhat tulukset, jotka mummoni unohti puuhun, kun hän viimeksi kävi siellä alhaalla. No, sidohan sitten nuora vyölleni, sanoi sotamies. Valmis on, sanoi noita. Ja tässä on siniruutuinen esiliina. Sotamies kapusi nyt puuhun, laskeutui aukkoon ja joutui suureen käytävään, jossa paloi satoja lamppuja. Hän avasi ensimmäisen oven. Siellä oli koira, jonka silmät olivat suuret kuin kahvikupit ja joka mulkoili tulijaa. Aika veitikka, sanoi sotamies. Nosti koiran noita-akan esiliinalle ja mätti taskuihinsa kuparirahoja niin paljon kuin sai mahtumaan. Sitten hän sulki arkun kannen, nosti koiran takaisin paikoilleen ja meni seuraavaan huoneeseen. Siellä oli koira, jonka silmät olivat suuret kuin myllynkivet. Älä sinä katsele minua tuolla tavalla, sanoi sotamies. Silmät putoavat päästäsi. Ja hän koppasi koiran ja pani sen noita-akan esiliinalle. Mutta kun hän avasi arkun ja näki, että se oli täynnä hopeaa, hän heitti pois kaikki kuparirahat ja täytti taskunsa ja reppunsa hopealla. Sitten hän astui kolmanteen huoneeseen. Kauhistus! Sen koiran silmät olivat tosiaan kuin kellotapulit, ja ne kieppuivat päässä kuin pyörät. Hyvää iltaa, tervehti sotamies ja teki kunniaa, sillä moista koiraa hän ei ollut vielä ikänään nähnyt. Vähän aikaa hän tuijotti kuvatusta, teki sitten päätöksensä, nosti koiran lattialle ja avasi kirstun. Hyvänen aika, miten siellä oli kultaa. Sillä rahalla hän olisi voinut ostaa vaikka koko kaupungin ja lisäksi kaikki maailman sokeriporsaat, tinasotilaat, piiskat ja kiikkuhevoset. Siinä oli toden totta rahaa kerrakseen. Nyt sotamies heitti pois kaikki hopeakolikot, joilla oli täyttänyt taskunsa ja reppunsa, ja pani kultaa tilalle. Kaikki taskut, repun, lakin ja saappaat hän mätti niin täyteen, että töin tuskin pääsi kävelemään. Kyllä hänellä nyt oli rahaa. Koiran hän nosti takaisin arkun kannelle, löi oven kiinni ja huusi noidalle. Kisko minut nyt ylös, noita akka! Onko sinulla tulokset? Kysyi akka. Tosiaan, ne minä ihan unohdin, sanoi sotamies ja meni hakemaan. Sitten noita veti hänet ylös. Ja pian hän oli taas maan kamaralla, taskut, saappaat, reppu ja lakki täynnä kultaa. Mitä sinä teet tuluksilla? Kysyi sotamies. Se ei kuulu sinulle, sanoi noita. Sinä olet saanut rahasi. Anna nyt vain tulukset minulle. Loruja, sanoi sotamies. Jollet heti tunnusta, mitä teet tuluksilla, otan miekan tupesta ja panen pääsi poikki. En sano, intti noita. Silloin sotamies pani häneltä pään poikki ja kääri kaikki rahansa esiliinaan, heitti mytyn selkäänsä ja lähti kaupunkiin. Se oli kaunis kaupunki, ja hän meni parhaaseen majataloon ja tilasi kaikkein kalleimmat huoneet ja herkut. Olihan hän nyt rikas mies. Palvelija, joka kiillotti hänen saappaansa, ihmetteli kyllä, kuinka niin rikkaalla herralla oli niin hullunkuriset vanhat saappaat. Mutta seuraavana päivänä sotamies osti sekä uudet saappaat että uudet hienot vaatteet. Nyt oli hänestä sukeutunut korea herra, ja kaupunkilaiset kertoivat hänelle kilvan kaupunkinsa komeudesta, kuninkaastaan ja tämän ihanasta tyttärestä, prinsessasta. Kuinka hänet saisi nähdä, kysyi sotamies.
Häntä ei voi nähdä ollenkaan, sanoivat kaikki. Hän asuu suuressa kuparilinnassa monen muurin ja tornin takana. Hänen luoksensa ei pääse kukaan muu kuin kuningas, sillä on ennustettu, että hän joutuu naimisiin halvan sotamiehen kanssa, ja sitä ei kuningas suvaitse. Hänet minä tahtoisin nähdä, ajatteli sotamies, mutta se toivohan oli täysin turha. Nyt seurasi iloisia päiviä. Sotamies kävi teatterissa, ajeli kuninkaan puistossa ja syyti köyhille rahaa, ja se oli kyllä kauniisti tehty. Hän tiesi toki omasta kokemuksesta, miten kurjaa oli olla aivan ilman rahaa. Mutta nyt hän oli rikas, hänellä oli kauniit vaatteet, ja hän sai paljon ystäviä, jotka kaikki vakuuttivat, että hän oli mainio mies ja oikein hieno herra, ja sellaista kuunteli kyllä huvikseen. Mutta kun hän joka päivä tuhlasi rahaa, eikä uutta tullut koskaan tilalle, ei hänellä lopulta ollut jäljellä kuin 2 killinkiä. Nyt hänen oli muutettava pois hienosta asunnostaan pikkaraiseen kamariin, joka oli katon rajassa. Hän sai itse harjata saappaansa ja itse paikata niitä parsinneulalla, eikä kukaan hänen ystävistään tullut häntä tervehtimään räystäskammioon, sillä rappusia oli liian monta. Oli pimeä ilta, eikä hänellä ollut sen vertaa rahaa, että olisi voinut ostaa edes kynttilän. Mutta sitten hän muisti nähneensä kynttilän pätkän tuluskukkarossa, jonka hän oli ottanut mukaansa ontosta puusta. Hän etsi tulukset ja kynttilän, mutta siinä samassa, kun hän iski tulta ja kipinät sinkosivat kivestä, lensi ovi auki. Ja koira, jolla oli silmät kuin kahvikupit, seisoi hänen edessään ja kysyi, mitä minun herrani käskee? Mitä ihmettä, sanoi sotamies. Ovatpa nämä merkilliset tulukset. Saanko minä tosiaan mitä vain tahdon? Hanki minulle vähän rahaa, hän sanoi koiralle. Ja huis, se oli poissa. Ja huis, se tuli takaisin, kantaen suussaan suurta rahapussia. Nyt sotamies käsitti, miten mainiot tulukset hän oli saanut. Kun yhden kerran iski, tuli koira, joka istui kuparikirstun päällä. Kun iski 2, tuli koira, joka vahti hopearahoja. Kun iski 3 kertaa, tuli koira, joka vartioi kultaa. Niin sotamies muutti taas hienoon asuntoon ja sai kauniit vaatteet. Ja heti kaikki ystävät tunsivat hänet ja pitivät hänestä kovasti. Sitten hän kerran ajatteli. Onpa merkillistä, ettei sitä prinsessaa saa nähdä. Kaikki sanovat, että hän on ihmeen kaunis. Mutta mitä virkaa on koko kauneudella, kun hän saa iät kaiket istua kuparilinnassaan muurien ja tornien takana? Enkö minä nyt millään saisi nähdä häntä? Missä tulukseni ovat? Ja sitten hän iski tulta. Heti tuli koira, jonka silmät olivat kahvikupin kokoiset. Nyt on kyllä jo keskiyö, sanoi sotamies. Mutta minä tahtoisin niin hartaasti nähdä prinsessan. Vain pienen hetken, vain silmänräpäyksen ajan. Koira katosi samassa. Ja ennen kuin sotamies aavistikaan, se jo palasi takaisin kantain selässään nukkuvaa prinsessaa. Hän oli sanomattoman kaunis. Jokainen saattoi nähdä, että hän oli oikea prinsessa. Eikä sotamies malttanut olla suutelematta häntä, sillä hän oli oikea sotamies. Sitten koira vei prinsessan pois. Mutta aamulla, kun kuningas ja kuningatar joivat teetä, kertoi prinsessa nähneensä yöllä outoa unta koirasta ja sotamiehestä. Hän oli ratsastanut koiran selässä ja sotamies oli suudellut häntä. Hirveätä, sanoi kuningatar. Seuraavana yönä pantiin vanha hovinainen valvomaan prinsessan vuoteen ääreen. Hän sai ottaa selville, oliko prinsessa nähnyt unta vai mitä se oikein oli. Sotamiehen tuli taas ikävä suloista prinsessaa, ja yöllä koira meni häntä noutamaan. Se juoksi minkä jaksoi,
mutta vanha hovinainen pani ratsastussaappaat jalkaansa ja juoksi jäljessä. Kun hän näki koiran katoavan suureen taloon, hän piirsi liidulla ison ristin porttiin. Sitten hän meni kotiin nukkumaan. Pian koira toi prinsessan takaisin, mutta kun se näki, että risti oli piirretty sotamiehen porttiin, otti sekin liidun palan ja veti ristin kaupungin kaikkiin portteihin. Ja se oli sukkela temppu, sillä nyt ei hovinainen voinut löytää oikeata porttia, kun ristejä oli joka paikassa. Aamulla tulivat kuningas ja kuningatar, hovinainen ja kaikki upseerit katsomaan, missä prinsessa oli ollut yöllä. Tuolla, sanoi kuningas, kun hän näki ensimmäisen portin, jossa oli risti. Eipäs ukko kultani, vaan tuolla, sanoi kuningatar, joka näki toisen ristillä merkityn portin. Mutta tuolla on myös risti, ja tuolla, sanoivat kaikki. Minne he katsoivatkin, he näkivät ristillä merkittyjä portteja. Silloin he ymmärsivät, ettei kannattanut etsiä. Mutta kuningatar oli sangen viisas nainen. Hän osasi muutakin kuin ajaa vaunuissa koreasti. Hän otti suuret kultaiset sakset, leikkasi silkkikankaasta kappaleen ja ompeli pienen soman pussin. Hän täytti sen hienoilla tattariryyneillä ja sitoi sen prinsessan kaulaan. Sitten hän puhkaisi pussiin pienen reijän, jotta ryynit tippuisivat minne vain prinsessa vietäisiin. Yöllä koira tuli taas noutamaan prinsessaa ja kiidätti hänet selässään sotamiehen luo, joka piti hänestä niin kovasti ja mielellään olisi tahtonut olla prinssi saadakseen hänet vaimokseen. Koira ei huomannut, miten ryynit valuivat pitkin matkaa merkiten polun linnasta aina sotamiehen ikkunaan, josta se vei prinsessan isäntänsä luokse. Aamulla kuningas ja kuningatar sitten näkivät, missä heidän tyttärensä oli ollut, ja he ottivat kiinni sotamiehen ja panivat hänet tyrmään. Siellä hän sitten istui. Kyllä siellä oli synkkää ja pimeätä. Ja sitten hänelle sanottiin, huomenna sinut hirtetään. Se ei ollut lainkaan hauska uutinen, ja tuluksensa hän oli unohtanut kotiin. Kun aamu koitti, hän näki pienen ikkunansa rautaristikon läpi, miten ihmiset riensivät kaupungin ulkopuolelle katsomaan hirttäjäisiä. Hän kuuli rumpujen pärinän ja näki sotilaiden marssivan. Koko kaupunki oli liikkeellä. Muitten muassa hän näki suutarin sällin, jolla oli nahkaesiliina vyöllä ja tohvelit jalassa. Pojan juostessa toinen tohveli putosi ja lensi muuria vasten, jonka takana sotamies istui ja tirkisteli ristikon läpi. Hei, suutarin sälli! Älä pidä niin kovaa kiirettä, huusi sotamies. Eivät ne pääse alkamaan ennen kuin minä olen paikalla. Mutta jos juokset asuntooni ja haet tulukseni, niin saat 4 killinkiä palkaksi. Mutta pidäkin kiirettä. Poika tahtoi hanakasti 4 killinkiä. Hän juosta lippasi majataloon, nouti tulukset, antoi ne sotamiehelle ja... Kuulkaahan, kuinka sitten kävi. Kaupungin ulkopuolelle oli pystytetty suuri hirsipuu, ja sotilaita ja tuhansia ihmisiä seisoi ympärillä. Kuningas ja kuningatar istuivat kauniilla valtaistuimella vastapäätä tuomareita ja koko raatia. Sotamies seisoi jo tikapuilla, mutta kun köysi aiottiin panna hänen kaulaansa, hän sanoi, että ennen kuin rangaistus pantiin täytäntöön, sai syntinen aina lausua viimeisen toivomuksensa. Sellainen oli tapa. Hänen teki mielensä polttaa piipullinen tupakkaa, viimeinen piipullinen tässä maailmassa. Kuningas ei tahtonut kieltää niin pientä pyyntöä, ja niin otti sotamies tuluksensa ja iski tulta. 1, 2, 3. Siinä nyt seisoivat kaikki koirat. Se, jonka silmät olivat kahvikupin kokoiset, se, jolla oli silmät kuin myllynkivet, ja se, jolla oli silmät kuin kellotapulit. Auttakaa minua nyt, jotta minua ei hirtetä.
sanoi sotamies. Ja heti karkasivat koirat tuomareiden ja koko raadin kimppuun. Tarttuivat ketä jalasta ja ketä nenästä ja heittivät heidät monen sylen korkeuteen, niin että he putosivat päistikkaa maahan ja menivät vallan mäsäksi. Ei minua, ei minua, huusi kuningas. Mutta suurin koira otti sekä hänet että kuningattaren ja nakkasi menemään samaa tietä kuin kaikki muutkin. Silloin kuninkaan armeija pelästyi ja koko kansa huusi, sotamies, sotamies, rupea sinä kuninkaaksemme ja ota prinsessa rouvaksesi. Sitten he panivat sotamiehen kuninkaan vaunuihin ja kaikki 3 koiraa hyppivät edellä huutain eläköitä ja pikkupojat vihelsivät ja sotilaat paukuttivat pyssyjään. Prinsessa pääsi pois Kuparilinnasta ja hänestä tuli kuningatar ja siitäkös hän oli hyvillään. Häät kestivät 8 päivää ja koirat istuivat pöydässä ja katselivat silmät ammollaan. Henki pullossa. Olipa kerran köyhä puunhakkaaja, joka teki työtä aamusta myöhäiseen yöhön saakka. Kun hän vihdoinkin oli saanut hiukan rahaa säästetyksi, sanoi hän pojalleen. Sinä olet ainoa lapseni. Tahdon käyttää kovalla työllä ansaitsemani rahat sinun opintoisi. Jos opit jotakin kunnollista, niin voit elättää minua vanhana, kun jäseneni ovat jäykät ja minun on pakko istua kotosalla. Poika läksi kouluun ja opiskeli niin, että opettajat kehuivat häntä, ja hän viipyi siellä jonkin aikaa. Kun hän oli suorittanut muutamia koulukursseja, mutta ei sittenkään ollut vielä aivan täysin oppinut, niin olivat isän vähäiset varat kaikki kuluneet loppuun ja pojan täytyi taas palata kotiin. Voi, sanoi isä suruissaan, en voi antaa sinulle enää mitään, enkä voi myöskään tänä kalliina aikana ansaita muuta kuin jokapäiväisen leipäni. Rakas isä, vastasi poika, älä huolehdi. Jos on Jumalan tahto, niin on se minun parhaakseni. Kyllä minä alistun kohtalooni. Kun isä aikoi lähteä metsään ansaitakseen hiukan rahaa halkoinhakkuulla ja pinoamisella, sanoi poika, minä lähden sinua auttamaan. Rakas poikani, sanoi isä, se on sinulle vaikeata. Et ole tottunut raskaaseen työhön, etkä kestä sellaista. Minulla on sitä paitsi vain 1 kirves, eikä varaa ostaa toista. Lähden naapurin luo, sanoi poika, ja lainaa häneltä kirves, kunnes ennätän ansaita kirveen itselleni. Isä lainasi naapurilta kirveen ja seuraavana aamuna päivän sarastaessa he läksivät yhdessä metsään. Poika auttoi isäänsä ja oli iloinen ja hyvällä tuulella. Kun aurinko kohosi suoraan heidän yläpuolelleen, sanoi isä, levätään hiukan ja pidetään ruokalomaa. Sitä paremmin jaksamme sitten työtä tehdä. Poika otti leivän käteensä ja sanoi, lepää sinä, isä, minä en ole väsynyt. Minä lähden metsään kävelemään ja etsimään linnunpesiä. Mitä sinä kävelemään lähdet, sanoi isä. Väsyt vain, etkä jaksa sitten enää hakata. Jää tänne, istu minun viereeni. Mutta poika läksi metsään, haukkasi leipää, oli iloinen ja kurkisteli puiden oksille etsien linnunpesiä. Sitten hän kulki sinne ja tänne, kunnes saapui vihdoin ison tammen luo, joka varmaan oli jo monen 100 vuoden vanha, ja jonka rungon ympärille eivät edes 5 miehen kädet olisi ylettyneet. Hän seisahtui, katseli tammea ja tuumi. Varmaan tuossa puussa on monenlaisia lintujen pesiä. Samalla hän oli jo kuulevinaan ääntä. Hän heristi korvia ja kuuli, miten joku kumealla äänellä sanoi, päästä minut ulos, päästä minut ulos.
Poika katsoi ympärilleen, mutta ei nähnyt ketään. Kuitenkin hänestä tuntui niin kuin ääni olisi tullut maan sisästä. Silloin hän huusi, missä sinä olet? Minä olen tammen juurien alla, sanoi ääni. Päästä minut ulos, päästä minut ulos. Poika alkoi kaivaa juuria, kunnes löysi vihdoin pienen lasipullon lovesta. Hän nosti sen valoa kohti ja näki pullon sisässä olennon, joka oli sammakon näköinen ja hyppeli pullossa ylös ja alas. Päästä minut ulos, päästä minut ulos, se huusi uudestaan, ja poika ei aavistanut mitään pahaa, poisti korkin pullosta. Heti paikalla kohosi siitä henki, joka alkoi kasvaa. Se kasvoi niin nopeasti, että äkkiä pojan edessä seisoi suunnaton mies, pitkä kuin puu. Tiedätkö, huusi hän kamalalla äänellä, minkä palkan se saa, joka päästää minut pois pullosta? En, sanoi poika. Mitenkä minä voisin sen tietää? Niinpä sanon sen sinulle, huusi henki. Minun pitää hakata pääsi poikki. Se sinun olisi pitänyt sanoa minulle ennemmin, vastasi poika. Niin en olisi päästänyt sinua ulos. Mutta minun pääni saa olla sinulta rauhassa. Sen poikkihakkaamiseen tarvitaan useampia miehiä. Miehet sinne ja miehet tänne, huusi henki. Ansaitun palkkasi sinä saat. Luuletko, että minut armosta on niin pitkäksi aikaa lukittu pulloon? Ei, se oli rangaistus. Olen mahtava Merkurius. Ken vapahtaa minut, joutuu päätään lyhyemmäksi. Pikkuhiljaa, sanoi poika. Niin äkkiä se ei käy. Ensiksi minun täytyy nähdä, olitko todellakin tuon pienen pullon sisässä ja oletko oikea henki. Jos osaat mennä siihen sisälle uudelleen, niin uskon. Ja sitten saat tehdä minulle mitä ikinä haluat. Se on pieni konsti, sanoi henki nopeasti. Vetäytyi kokoon ja tekeytyi niin kapeaksi ja pieneksi kuin ennenkin oli ollut ja ryömi taas pullon suusta sen sisään. Mutta tuskin hän oli pullossa, niin poika painoi korkin suulle ja heitti pullon entiseen paikkaansa tammen juurelle. Siten henki tuli petkutetuksi. Poika aikoi palata isänsä luo, mutta henki huusi surkealla äänellä. Voi päästä minut ulos, päästä minut ulos. En, sanoi poika. Toista kertaa en sitä tee. Sitä, joka uhkaa henkeäni, en päästä pois, kun kerran sain hänet kiinni. Jos päästät minut vapaaksi, huusi henki, niin annan sinulle niin paljon, että sitä riittää koko elinajaksesi. Ei, vastasi poika. Sinä petkuttaisit minua samoin kuin ensi kerrallakin. Nyt sinä hukkaat onnesi, sanoi henki. En tee sinulle pahaa, vaan annan rikkautta. Yritänpä, tuumi poika. Ehkä hän pitää sanansa. Ei hän voi kuitenkaan mitään pahaa tehdä. Hän avasi pullon ja henki kohosi ilmaan niin kuin edelliselläkin kerralla ja venyi pitkäksi kuin jättiläinen. Nyt saat palkkasi, hän sanoi, ja ojensi pojalle pienen tilkun aivan kuin jonkin laastarin ja sanoi, kun tämän toisella päällä sivelet haavaa, niin se paranee. Mutta kun toisella päällä sivelet terästä tai rautaa, niin se muuttuu hopeaksi. Sitä minun täytyy ensin koettaa, sanoi poika. Hakkasi loven kirveellään puun runkoon ja siveli sitä laastarin päällä. Heti lovi meni kokoon ja pinta tuli eheäksi. Oikein puhuit, sanoi hän hengelle. Nyt voimme erota. Henki kiitti poikaa vapautuksestaan ja poika kiitti henkeä lahjasta ja palasi isänsä luo. Missä olet juoksennellut, sanoi isä. Miksi unohdit työnteon? Sanoinhan heti, ettet sinä kelpaa työntekijäksi. Rauhoitu, isä. Kyllä minä korvaan laiminlyöntini.
Vai korvaat, sanoi isä harmissaan. Ei tällainen käy päinsä. Katsohan nyt, isä, tuon puun tuosta minä kaadan niin, että paukkuu. Hän otti laastarinsa, siveli sillä kirvestä ja iski kovasti. Mutta koska kirves oli muuttunut hopeiseksi, taipui terä. Kylläpä sinä annoit minulle huonon kirveen, isä. Se on aivan väärä. Isä pelästyi ja sanoi, mitä sinä teit? Nyt minun täytyy maksaa kirves ja millä se maksetaan? Ei sinun työstäsi paljon hyötyä ole. Älä suutu, vastasi poika. Kyllä minä maksan kirveen. Tyhmeliini, sanoi isä. Millä sinä maksat? Eihän sinulla ole muuta kuin mitä minä annan. Lukemaan sinä pystyt, mutta et puita hakkaamaan. Hetken kuluttua sanoi poika. Isä, minä en voi kuitenkaan enää mitään tehdä. Lähdetään kotiin. Vai luuletko sinä, että minä istuisin kädet helmassa niin kuin sinä, sanoi isä. Minulla on vielä paljon työtä, mutta lähde sinä, jos tahdot. En minä yksin löydä kotiin, isä, sillä olen ensi kertaa metsässä. Lähde sinä mukaan. Koska isän harmi oli jo lauhtunut, myöntyi hän vihdoin ja läksi pojan kanssa kotiin. Sitten isä sanoi, myy pilaamasi kirves, niin näemme mitä saat siitä. Loput minä ansaitsen, jotta voimme maksaa sen hinnan naapurille. Poika otti kirveen matkaan ja läksi kaupunkiin kultasepän luo. Tämä tutki sitä, laski sen vaakaan ja sanoi, se on 400 taalerin arvoinen, mutta minulla ei ole niin paljon käteistä rahaa. Antakaa mitä teillä on, sanoi poika. Loput jätän velaksi. Kultaseppä antoi hänelle 300 taaleria ja jäi 100 velkaa. Sitten poika läksi kotiin ja sanoi, isä, minulla on nyt rahaa. Käy kysymässä naapurilta, miten paljon hän tahtoo kirveestään. Sen minä jo tiedän, vastasi isä. Hän tahtoo saada 1,5 taaleria. Anna hänelle 3, niin se ainakin riittää. Minulla on yllin kyllin rahaa, niin kuin näet. Ja hän antoi isälle 100 taaleria ja sanoi, rahasta ei sinulla enää tule olemaan puutetta. Voit elää niin hyvin kuin haluat. Hyvänen aika, sanoi isä. Mistä sinä sellaisia rikkauksia olet saanut? Poika kertoi silloin, mitä oli tapahtunut ja kuinka hän oli tehnyt hyvät kaupat. Loppurahansa hän käytti opiskeluun, ja koska hän saattoi laastarillaan parantaa kaikki haavat, tuli hänestä maailman kuuluisin lääkäri.